Joo, mä voin varmaan. No niin, mutta jatketaan nyt tätä Pokemon-koita. Ei videolla siellä. Vaan sinne kuittia. Oh, I'm a gummy bear. Gummy bear. Mä näytän tähän käyttöön itse asiassa. Ja sitten nyt suostuu lataamaan, koska tää on niin hidas. Hidas. Lataudu. Ja mulla on 75 pokepalloa. Kiinnostavaa. Mulla on 75 pokepalloa ja mun pokemonit on. No mitä? Ja chupat ei mua kiinnosta paljon. Varsinkin kun se on näin huono se mitä vaan näin vaikeeta saada yksi chupat? Oi. Uusi Pokemon. Nyt mä saan uuden Pokemonin varmaan kaikille. Joo. Me voitais pistää tänne yksi Pokemon. Laitetaan vaikka paljonko Magikarppin tarvii. En tarvii kilsan, eli se on ihan ok. Ja mä alan punaiset ihmisiä. Poistu Pokemonia. Hei. Eipäs mennään ai vitsi. Ai. Tuo sattuu. Toi sattuu niin paljon. Katsotaanpa. Regent. Mun eka Pokemoni oli Bulbasaur. Toi Bulbasaur ei oo huonoin onneksi. Bulbasaur on Drowsy on paras. Mua ei kiinnosta se, että se on paras. Vaan se, että mulla on miljoona pokepalloa. No ei. Voitko sä? Mitä tää hitsiä täällä on? Uppas. No niin, mutta kun me ei saa lähteä etsimään niitä, niin sitten me ollaan tällä sisällä. Toimi. Jostain ihme. Toimiihan se, jes. Pumpka. Täällä on Zubat ja Spearovia. Kymi on keltaisilla. Ja nyt Pokemoni Zubatti. Käytti returallisesti Zubatti. 185. Ikyä. Jos tää jää niin ekalla vielä. Pum. Se jäi ekalla ja vielä tolla.
Pokemon jokaisen. Opin mä tunteen. Oli se kun yksi juttu. Joo, mulla on vähän tuo kippeni. Tuo on aika siistiä. Ei, mikä toi Pokemon? Mä en huomannut, että mä sain tielle niitä. Drowsi näyttää vaan silleen. Ei se minä ollut. Kuuntele. Jaa. Se ei sano mitään, koska se ei halua. Mr. May. Tää oli huono. Oh! Oh! Ei kun tuli pitkeotto. En mä tätä käyttäjää halunnut. Ei kun en halunnut tuota käyttäjää, halusin omaan käyttäjäni. Mulla on yhdellä mun käyttäjällä 74 pokepalloa. Onko se tää käyttäjä? On. Täällä on Spearov. Sitten täällä on 70. No! Aiko, yes. Tää on punaaste hallussa. Pelaan Pokemon Gouta. Ja nyt olla hiljaa. Tissi. Joo. Se oli vaan mun sisko. Siitä ei kanssa valittaa, kun se on vähän urpo. Paras on ja sitten Pokemonin jokaisen opin mä tuntemaan. Pokemon! Seuraaksesi saan. Pokemon! Jokaisen opin mä tuntemaan. Pokemon! Mä huon, koska mä oon outo. Jepulis, katsotaanpa. Mä voihan tässä aika paljon käyttää, mutta ei sillä väliä. Auts. Nyt sattuu korvaa. Sattuu oikeesti korvaa. Ai. No niin. Katsotaanpa. Hän tässä oikeesti koko ajan käy. Näin siitä välillä. CP-järjestys. Mun paras on vapeu. Toi on kyllä niin. Sitten on. Mitä tää? Ai niin joo. Nyt mä jo unohdin. Mä unohdin, koska mä olin